sanoi kakkosen Maikki. Nukuitko hyvin? Perhonen. Kaikki Seinäjoella. Muistan kuin eilisen päivän, kun oli lämmin. Kukat olivat kauniita ja mehiläiset pörräsivät kanssani. Ihmiset olivat onnellisia. Voi jos nyt olisi samanlainen ilma. Toivon, että lämpö palaisi takaisin. Pääsisin vielä joskus takaisin Seinäjoelle. Terveisin Perhonen. This is the projector, and this is a butterfly, and here is a reflection, the auto center. Juna.